Elkku sanoo, hänellä ei ole vaatteet lainkaan, mitä silloin väliä, kun ei ole lakeja siellä. Kun Elkku sanoo, hänellä on aina jotain juttuja iskälle, mitä ne mahtaa olla. Elkku on täällä nytten saunassa, miten tämä siellä teen? Minun mä siellä jotain vaan. Elkku on siellä. Elkku ajattelee Elkku siltiä. Mitä ihmeet mä teen oikein saunassa kesken päivää? Elkku sanoo, olen siellä 24/7. Ja mitä siellä juon? No Elkku sanoo, hänellä ei ole vaatteet lainkaan. Mitä sillä on väliä? Elkku on siellä kuitenkin. Elkku on penki. Elkku on saunaan! Mitä on väliä? Ei halua olla siinä! Elkku on siellä saunassa nyt, Elkku on siellä. Ja arvaa mitä se tekee. No Elkku saunoo ja arvaa on sillä hauskaa. Tietenkin sillä on, koska mähän oon Elkku. Elkku saunoo siellä täysin pahaa harjaa ja silloin löylyt kovaa. Elkku saunoo ja hänellä on erityisen kivaa. Arvaa onks mulla hauskaa olla yksin saunaa. Mutta en ole forever alone, en ole ainakaan. Olen hyvä tyyppi. Elkku siis on nyt saunassa. Mitä mä siellä teen? No mollaa muun hei. Oikeesti en mä mitään mollaa. Elkkuhan siellä saunoo ja kuuntelee musaa. Kun Elkku saunoo, hän puhuu ongelmistaan. Mitä mä siellä hyödyn en mä puhu oikein. Olen siellä läpää, halun vähän olen vähän saunassa. Kun Elkku saunoo, hän yleensä saunoo Suomessa. Miksiköhän, koska Suomi keksi Suomeen. Kun Elkku saunoo. Elkku saunoo.